Moikka kaikille! Valtakunnallinen pesäpallon suurleiri lähestyy ja mukaan on ilmoittautunut ennätysmäärä joukkueita, jopa 118. 2001 ja 2002 vuonna syntyneille tytöille sekä pojille suunnittu leiri starttaa maanantaina 6. heinäkuuta. Luvassa on tiukkoja pelejä sekä mukavaa yhdessäoloa pesäpallon parissa. Pelaajien lisäksi leiri tarjoaa ikimuistoisia hetkiä myös tuomareille. Jyväskylässä on käytössä 21 kenttää, jotka esittelemme seuraavaksi. Katseet kenttään ja tuossa käännä selkää. Taistele silmästä silmään, olet Suomi mies täynnä tulta tappuraa. Let's rock and roll, without for you show. Pelaa mitä pelataan ja kaunilla loput hankin. Tapuja jätä roudareille loput, kunhan teet kaiken täysillä ja itkemättä suret. Katseet kenttään, silmästä silmään. Katseet kenttään, et kulmassa käännä selkää. Mä taistele silmästä silmään, ota aina vastaan kaikki minkä saat. Katseet kenttään. Kunhan olet mitä olet, tule reedisti päälle, etkä korvaani pure. Jätti testolle lapus, älä selittele vastaa. Se on suomalainen veri, jolla saletisti natsaa. Katseet kenttään. Kävimme myös kysymässä Kirin pelaajilta Atte Vataselta sekä Hannu Kiukkoselta heidän parhaimmat leirimuistonsa. Okei, mun paras leirimuisto oli vuodelta 1999 Haminan Tenava-leiri ja varmaan ensimmäinen peli, missä pelasin. Olin niinku vuotta nuorempi kuin kaikki muut meidän joukkueen pelaajat, pääsi vähän niinku vuoden vanhempia pelaamaan ja ekassa pelissä heti sainko mä mikä se oli, Kalle Mätitahna passi ja se tuli siitä, että mulla oli kova heittokäsi. Se on varmaan paras muisto leiriltä. No mun paras leirimuisto on varmaan no kaikki muut kuin pelit on tietysti jäänyt mieleen, että leirillähän oli se väliaika kaikkein parasta, että tuli kaikkea pelailtua, mutta ehkä se paras muisto on varmaan jos ollaan D-poikien leirillä, niin suihkuhuoneen lattialle laskettiin vettä ja laitettiin saippua siihen ja syöksyiltiin siinä sitten hyvin luisti, että saattaa olla vähän kiellettyä oli, mutta mukavaa kyllä on. Tässä oli ensimmäinen leiriurheiluruutumme. Muistakaa katsoa myös tulevat jaksot ja seurata meitä Instagramissa.